Tunnelma ja tilanne on aika kihelmöivä. Mao Asada johtaa, Laura Lepistö on kakkosena, Karoliina Kostner kolmantena, Kiira Korpi tällä hetkellä 11. Vieläkö tulee huippunaisia ja kuinka monta mahdollisesti ohi Lepistön? Olympiavoittaja Juna Kim suurella todennäköisyydellä, mutta mitä tekee Olympia-nelonen, Yhdysvaltain Mirai Nagasu, joka nyt on vuorossa? Onnistumisella hän saattaa nousta Lepistön edelle. Nagasu ei erehdy. Hän hyppää kolmoislutsi kolmoistulpin, josta jälkimmäinen jää tarkkailuun. Nimenomaan tuon puhtauden suhteen. Kolmoisflippi on tyylikäs. Hän on erittäin varma lyhytohjelmaluistelija ja aivan mahtava Ina Bauer-liuku, josta kaunis kaksoisaksel. Hyvältä näyttää kyllä suomalaisnäkökulmasta, pelottavan hyvältä. Mirai Nagasu luistelee upeasti. Ja katsokaa hänen taivutuspiruetteaan. Se on syvä tuo taivutus ja valtavan upeat nämä variaatiot. Eipä tästä paljoa naistaitoluistelu kyllä parane. No seuraava nainen voi laittaa vielä yhden vaihteen lisää, mutta olipa kova suoritus 16-vuotiaalta Mirai Nagasulta. Kehut aikanaan Lauran piruetteja ja syystä, mutta kyllä näitäkin kelpasi katsella, niin kuin kaikkea muutakin ja ennen kaikkea suorituksen virheettömyyttä. Kyllä, juuri se on tärkeää lyhytohjelmassa ja kyllä Mirai Nagasu pääsee Lauran kastiin näissä pirueteissa ilman muuta. Ja tuo taivutuspiruetti oli todella ihan uniikki omine variaatioineen. Lauran piruetissa on komeaa se tempon vaihtuminen siinä, tuo nopeuttaminen, piruetin nopeuttaminen, se on vaikeaa. Mutta yhtä vaikeaa on olla näin upeissa asennoissa, syvissä taivutuksissa kuin Mirai Nagasu äsken meille esitti. Loisto-ohjelma, aivan upea vapautunut suoritus, hieno koreografia. Tekijänä Lori Nicol, yksi maailman kärkikoreografeja. Ja tässä tuo ensimmäinen yhdistelmä, kolmois-luts, kolmois-tulppi. Tuo lutsin ponnistus oli hieman epäselvä, mutta kyllä tässä nyt aivan selvästi kärkiohjelma nähtiin. Ja nähtiin sellainen suoritus, jolla mennään kirkkaasti kärkeen ilman muuta. Mirai Nagasussa on myös se ihana puoli, että kaikki osa-alueet ovat tasapainoisesti yhtä korkeatasoisia eikä mikään nouse toisen edelle. Piruetit pyörivät, askeltaminen on kevyttä, hyvää askeltekniikkaa ja sitten tämä loistava hyppääminen. Tuo Ina Bauer ei ollut aivan oikeasta kulmasta nyt kuvattu. Tuo notkeus näkyy kyllä sitten myös näissä Vilman asennoissa.
mieletön ohjelma. Mieletön kerta kaikkiaan. Konkarivalmentaja Frank Carroll, jolla on jälleen melkeinpä yksin valmiiksi hiottu timantti. Valmennettavana Carroll siinä. Mirai Nagasu, siis Olympia 4. Se oli hänen arvokisa-debyyttiinsä nyt ensimmäistä kertaa MM-kisoissa. Meneekö jopa kärkeen? Pitäisi mennä. Virheet. Ja menee. 70,40. Frank Carroll joutuu oikein katselemaan, että näinkö oikein, mutta kyllä näkee. Kyllä näkee. Ykköseksi ohi olympiahopeamitalistin Mao Asada.